tällainen nuorena kuolleen taiteilijan myytti elää yllättävän voimakkaana. Eli tavallaan sellainen uskomus, että jos taiteilija kuolee nuorena, niin saman tien hänen teostensa hinnat pomppaa pilviin. Tämä on hyvin tapauskohtaista. Kyseessä on hyvin harva taiteilija, jonka tuotannot yhtäkkiä nousee. Että kyllä se täytyy olla valokeilassa sillä hetkellä ja keräilijät kovasti pitää niistä teoksista, että ne hinnat harppaa siitä. Että tavallaan, että jos taiteilija on tunnettu sillä hetkellä, niin silloin varmasti on vaikutusta, mutta uskon, että muussa tapauksessa ei ole. Mutta hyvin sitkeä tämä myytti on edelleen ja se tulee tuolta monet impressionistiset taiteilijat kuolivat melko nuorina ja sieltä se myytti on tullut, koska kuitenkin tiedetään, että ne hinnat on sitten nousseet miljooniin euroihin.